Oikein hyvää keskiviikkoa ja tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Median edustajat, tervetuloa valmentajat, Ari-Pekka Pajuluoma, Vaasan Sport, Antti Pennanen, HPK. Ja olisi AP, joka aloittaisi puheenvuoron tänne. Ole hyvä. Joo, tultiin eilen matkustettiin ja hyvää aamua ja tänään. Pelisuunnitelma oli niin kuin olla valmis pelin, ettei hävitä ekan kymppiin. Ja mun mielestä oltiin tänään sitkeitä. Pelivirtaus oli HPK:lla ja varmasti loi paljon enemmän maalipaikkoja kuin me, mutta oikeilla paikoilla, hyvällä alivoimapelillä, huikealla maalivahtipelillä ja tietyllä tylyydellä kolmannessa erässä, niin selvittiin tänään kamppailusta voittaen. Näin. Kiitoksia. Mitä mieltä Antti? No hyvin samoilla linjoilla, hyvä 40 minuuttia meillä siinä. Lukuisia hyviä maalipaikkoja, 2-1 ja voitoutiin välillä maalivahdin kanssa. Siellä nokikkai, mutta ei tehty sitten siihen maalia. Ja sitten toi kolmas meiltä niin vastustaja pelasi hyvin sitä ja meillä se meni vähän sitten. Se oli meiltä aika huonoa, me vähän hyökättiin huonosti ja kiekollinen peli huonoa. Ja se sitten vähän meni pakottamiseksi. Mutta varmaan jos voittamista puhutaan, niin sitten toi joka 40 minuutin tehottomuus oli semmoinen, mikä meitä tänään nyt sitten vähän vaivasi. Ja sitten ajoittain oltiin kyllä vähän levottomiakin, mutta tänään näin, huomenna uudestaan. Onnittelut vastustajalle, hyvästä voitosta. Kiitoksia valmentaja. Kysykää Hämeen Sanomilla on puheenvuoro. Antti, oliko toi maalipaikkojen laadun nyt semmoinen, mihin sä voisit valmentajana olla tyytyväinen ja luottaa, että se viimeistely sitten aikoinaan myös osataan kohdalla? No kyllä me ollaan tuossa edellisessä pelissä tehty maaleja ja niin poispäin. Että oli siellä riittävän laadukkaita maalipaikkoja tehdä nyt muutama maali ja tehdä pelistä toisenlainen. Se varmaan kaikki näkin. Sitten vaikuttaako jotenkin teidän suorittamiseen, että teidän alkukausi oli selkeästi tällaista enemmän siinä, mitä voisi olla pestäjyysvoittajia vastaan. Nyt on sitten tämmöisiä otteluita, jos pelillisesti tekee, että teillä on pistettä otettavissa, niin vaikuttaa se, että nyt on näitä otteluita, joista tavallaan pitäisi enemmän ottaa niitä pistettä kuin siinä alussa. No se on aina vaikea sanoa, että mä uskon, että se tonne voi olla, että se osaan pelaajista vaikuttaa ja osaan pelaajista se ei vaikuta millään tavalla. Että se ei ole minkään välttämättä kollektiivinen asia, että se on enemmänkin se, että yksittäinen pelaaja suhtautuu vastustajaan ja muihin, mutta kyllä me ihan kaikkia vastustajia kunnioitetaan kovasti ja halutaan pelata hyvin. Että ei se ainakaan tämän illan tulokseen nyt ole syy tuolla, että syy on jossain muu. Oliko tässä? Hiljaista on. Kiitoksia valmentajille ja lauantaina jatkuu. Hämeen herryys.